Joo, kiitos. Joo, tosissaan on Schwarzi Leiffi ja kotoisin tuolta Vantaalta Myyrmäestä ja ollut joku tommonen 12-15 vuotta nyt uskossa ja täytyy ihan aluksi tähän semmonen asia sanoa, että niin kuin Ali alkoi puhua tuosta Kerasan alueella hautaluolissa olevasta miehestä. Onko se nyt Luukkaan evankeliumin 8. luku, mistä se löytyy? Se mies oli niin paljon henkevaltoja, että kun Jeesus meni sille alueelle, niin aktivoitui ne henkevallat. Ja niin kuin siinä luettiin, että kukaan ei voinut oikein pidätellä sitä miestä. Kukaan ei voinut olla oikein sen miehen kanssa tekemisissäkään oikeastaan. Se oli niin väkivaltainen ja runteli itseäänkin. Ja mullahan on täältä asti käät täältä asti lyöty venttejä, sääliventtejä täyteen, kun on pitänyt itteensä hakata ja runnella, kun ei ole löytynyt mitään hyvää oloa muualta. Mutta se mitä mä haluan sanoa, että se on jännä juttu, että olin mä vapaana tai olin mä vankilassa. Ja mulla oli aina silti huono olo. Ainut tapa, millä mä peitin sitä huonoa oloa, oli se, että mä joko sain jostain sen viinapullon. Ja jos mä en löytänyt sitä viinapullon rahalla, mä otin veiten taskusta ja mä otin sen rahaa jostain sieltä kadulta. Ja mä muistan joskus tästä aikoja, me ajetaan mun kaverin kanssa tosta Kotkan kaupungin ohi. Ja mä pysähdyn siellä 3 huoltomakilta, mä käyn pölliin sieltä niin viinaa ja mitä nyt kaljaa, siideri tämmöistä. Ja poliisi ottaa sitten meidät kiinni siinä. Ja tiedättekö mitkä on ensimmäiset sanat, mitä poliisi sanoo aamulla, kun herätään putkasta? Katsoo nimen ja sanoo, että sulla on ikuinen porttikielto tähän kaupunkiin. Sen jälkeen lähetetään sinne Vantaalle takaisin mut. Ja siellä Vantaalla mä tein niin paljon pahoja, että mulla annettiin ulkona liikkumiskielto. Ja jos poliisi tapas mut sieltä pihamaalta tai jostakin Myyrmäen kylältä liikkumasta, se nappasi saman tien autoon. Jos ei uskottu, ekalla kerralla vietiin sinne omaan kotiin. Sitten jos ei vielä silloinkaan putkaa. Ja seuraavan päivänä ulos, jos ei vielä silloinkaan, oli viikko putkaa. No ei mitään. Homma riistäytyi vielä enemmän käsistä. Mä aloin pölliä autoa ja sitten kun mä opin elokuvista, kun johtoa vähän yhdistellään ja pyöritellään yhteen, niin rupee tarttailemaan. Mä rupesin sitä hommaa rakentaa sitten ja mä osasin sen homma. Ei mitään. Mä pyörin sitten Vantaa, Helsinki ja Espoon alueella. Joka ikiseen kaupunkiin porttikielto ja aina kun poliisi näki, poliisiauto ja putkaa. Sitten mä rupesin viettää aikaa vankilassa. Ja mä ajattelin näin, kun mä olin ensimmäisen kerran vankilassa, sen 3 päivää mitä mä olin, mä ajattelin, että tää on semmonen paikka, että jos mä totun tähän, jos mä tähän totun, mä tuun palaa aina tänne. 3 päivää meni ja mä sanoin itselleni rehellisesti siinä sellissä, mä olin yksin, mä sanoin, eihän tää tunnu missään. Että tää ei tunnu missään. Että täällä on helpompi olla kuin kadulla. Se oli mun toinen koti. Ja kun mulle sanottiin, että sä oot vankilaa, poliisi rupesi uhkailemaan, että mitä sä uhkailet, että sä heität mut kotiin. Että ei se ole mulle joku semmonen paikka, mikä se on ehkä sulle tai mitä sä ajattelet. Mä olin rehellinen niille. Ei mitään, kuitenkin mun elämässä tuli se käännekohta. Ja nyt tää käännekohta on se kaikkein ratkaisevin asia. Mä oon kuullut monta kertaa, kun joku sanoo näin. Kun on puhuttu Jeesuksesta, mukaan lukien minä itse sanoin, kun mulle julistettiin evankeliumi, että ota Jeesus vastaan, ette teränä päivänä tapa ittees viinalla ja alkoholilla ja näillä huumeilla tai joku tappaa ja murjousut sinne kadulle. Mä sanoin, mitä silloin väliin, vaikka me helvettiin, mulla on sielläkin kavereita. Mut nyt mennään tähän kerasalaisten alueelle jätkää, kenessä oli legion verran henkiä. Ja on se kumma juttu, kun Jeesus tulee sinne niin ja sanoo tällä tavalla ne henget Jeesukselle, älä missään nimessä aja meitä sinne Manalaan vielä, anna meidän mennä enemmän vaikka sikoihin. Ymmärrättekö, sikoihin? Niin minä poika on päättänyt, että kyllä minä siellä helvetissä pidän pippalot. Miten minä pidän siellä pippaloita tai sinä, jos ei se saatana itekään pidä siellä pippaloita. Saatana kattoo sieltä alhaisimmalla, me sikaa, lähetä tuohon. No on se kumma juttu, että ihminen on tämmönen, että ei, kun kyllä minä kato pärjään. Hyvin on pärjätty. Ei mitään. Yksinkertaisesti mä näen unen, missä mä oon joutumassa sinne helvettiin. Ja mä voin sanoa teille, että siinä ei ollut pippalot mielessä mulla. Ei ollut paartitaimia.
Siinä unessa seisoo semmonen joku demonin näköinen henkilö oikealla puolella ja sanoo, kuttuu mua etunimellä. Mua aina kuttuttiin kadulla ja mun sukulaisten keskellä rölliksi. Ja se kuttuu etunimellä ja sanoo, Leiffi, sä tiedät mihin sä joudut, kun sä et ollut uskossa. Se ei tuominnut mua, koska sille ei ole sitä valtaa. Mutta mä itse tuomitsin omalla suulla itse. Mä sanoin näin, että joo, mä tiedän mihin mä joudun. Mä joudun helvettiin, koska mulla ei ole Jeesusta. Mutta Jeesus tuli siinä unessa mun luo. Ja se haki mut pois sieltä. Ja silloin ei ollut saatana voimilla eikä valloilla mitään sanottavaa. Ja sinä päivänä, kun mä näin Jeesuksen, ja Jeesus katsoi mua silmistä silmiin, mä kohtasin ja ymmärsin ja tunsin jotain, mitä mä en ole koskaan tuntenut täällä maailmassa. Mä olin kulkenut kadulla, mä olin etsinyt vaikka mitään. Mä en tiennyt tunnemaailmasta hölkäsen pölästä. On kaikkea näitä hyljetyksi tulemisiin tunteita, on riittänyt, on vaikka mitä. Mulla oli vaan kuuma ja kylmä. Ne oli ainoa, mitä mä ymmärsin. Eli mä olin niinku tää luolamies, toisin sanoen. Mut tiedättekö mitä? Joskus ne kaikkein epätoivoisimmat henkilöt, tässä tulee suuri Jumalan voima esille. Se, kuka on sinulle epätoivoisin, voi olla Jumalalle suurin mahdollisuus. Mulla ei ollut enää mitään menetettävää. Kun mä olin kohdannut Jeesuksen, mä sanoin, mä palvistun tähän. Ja mä annan mun elämäni sulle. Mä sanoin, tässä se on, niin saat käyttää sitä niin kuin sä haluat. Ja tiedättekö mitä? Tähän asti Jumala on pitänyt noista sanoista kiinni. Ja sanonut, mene ja kerro mitä minä voin tehdä ihmiselle. Mä jatkan vielä vähän. Menitte lankaa. Kun mä vapauduin vankilasta, niin moni sanoi, tää on sitä vankilauskoa. Mä sanoin, tuu mukaan kattoo. Tiedättekö mitä tapahtui, kun Niemelä Alli piti siellä Myyrmään kylällä tämmöisen samanlaisen tilaisuuden, pienimuotoisemman vaan. Poliisit tuli kuuntelemaan. Sinne pysähtyi Maijoja. Ja ne katto, kun mä pidin puhetta ja mä kerroin, mitä mulle kävi siellä sellissä. Ja ne sanoi mulle, tuu Svartsi tänne. Mä ajattelin, että voi ei, että nyt mä kerron Jeesuksesta viaa putkaa. Että tää on vasta hyvä niin kuin alku tälle hommalle. Ne kysyy multa, että onks oikeesti tullut uskoa? Mä oon. Sanoin, sä oot ihan erilainen ja meillä on nähty sua puoleen vuoteen tuolla putkassakaan. Meidän on pakko uskoa, että sä oot muuttunut. Sitten sieltä tulee näitä mun muslimitaustaisia kavereita, kenenkaan me liikuttiin. Ja meillä oli hyvät välit aina siellä kadulla, kun liikuttiin. Ja ne kattoo mua ja kysyy, Leiffi hei, mitä sulle on veli tapahtunut? Ja mä sanoin, kuulkaa veljet, että mä olin siellä linnassa ja lyhyesti sanottu, ja mä kohtasin Jeesuksen siellä, että mä en kohdannut ketään muuta Jumalaa kuin Jeesuksen. Ja tää Jeesus muutti mun elämän. Ja se oli todistuksena kaikille näille, jotka tunsivat minut. Ne, jotka ei tuntenut mun ees, niille ollut todistus. Ne ajattelivat, ai tämmönen mies, joka on hyvin kiltti ja nöyrä nyt tänä päivänä. Ei susta uskois ikinä, että sä oot ollut joku veittimestari tuolla kadulla. Mutta ne ei uskoiskaan, mutta näin se Jumala muuttaa. Mä lopetan näihin sanoihin. Mulla on tämmönen ajatus vielä sydämellä. On semmonen sanonta, että Jeesus vastaa, koska Jeesus on ainut tie kotiin taivaaseen. Muita teitä ei ole olemassa, muita jumalia ei ole olemassa. Vaikka niin väitetään. Itse kokeilin ja pyysin kaikkia avuksi, Jeesus vain vastasi. Ja todistan nyt tästä. Jos sun laiva on uppoamassa ja sä sanot Jumalalle näin, että minkä takia sä oot muka heittämässä mua helvettiin, niin nyt kuuntele tarkkaa. Ei Jumala ketään heitä helvettiin. Jos sun laiva on uppoamassa ja se Jeesus ajaa siihen pelastusveneen siihen laivan viereen ja kysyy, haluatko tulla tähän laivaan, mikä ei uppoa? Vai haluatko olla uppiniskaisuudessaan siinä laivassa, joka uppoaa? Ja sinä sanot, minä olen tässä. Niin kumman syy nyt on, kun minä kysyn, että jos sinä seisot siinä uppoavassa laivassa, sinä uppoat sen mukana. Onko se Jeesuksen syy vai sinun oma päätös? Kun sinä otat sen askeleen siihen Jeesuksen laivaan, sanot, no Herra, mulla ei nyt ole ehkä elämässä tämmöisiä vaikeita, tommosia tilanteita, mitä tolla kaverilla on. Mä ehkä vähän parempi. Mutta sieltäkin löytyy jotain sellaisia asioita, ja voi olla tulossa vastaan vielä. Mistä et selvikkää itse. Nyt voi olla se päivä, jolloin otat Jeesuksen vastaan. Kato, mä sanon yhden asian. Huomista päivää sinä et tiedä.
Jos sä tietäisit, sä tekisit jo lottoa. Mä lopetan tähän. Amen.